No terve. Nythän sitä on polkastu puuajohommat käyntiin täällä Juurikassa, että ihan ensimmäisiä myttyjä tuolta nosteltiin kyytiin. Äsken tossa tänä aamuna nyt ajelin tänne tämän koneen ja katsotaan mitä tässä tänään kerkii ja saat aikaa ja tuskin tänään ajetaan konetta vielä pois. Että olisi tarkoitus kuitenkin tuolta sitten vielä vähän askarrella tuolta pelloltakin ja vähän puita nurin ja näin, niin samalla sit ajella. Sattu tämmönen sadepäivä nyt tähän, mutta ei nyt mitään rankempaa sadetta. Toisaalta ihan joutava tälleen sisähommissa olla nyt. Tuosta on vaan kasojen alta lumeetkin sulanut pois, että jos ei oo hyvin paksua puuta alla, niin meinaa vähän niinku tässä on tarkasti, että ei hirveästi lähde multaa mukaan. Siinä onkin vähän tommonen isompi kasa. Taisi olla Arttu silloin kaverinaan. Arttu pisteli kasolle silloin näitä. Kehnoko on vähän, kyllä se aina vähän näkyvyyttä tuossa rajoittaa tuo nosturin kynkkä. Sitten kun tuo takalasikin, kun on nyt vähän kurassa ja satanut vettä tuohon, niin siitäkään ei ole mitkään paras näkyvyys, mutta eiköhän tältä nyt puuta saada kyytti jotenkin. Tästähän aina tulloo vähän välillä aina kommenttia, kun Jontikalla on täällä mehässä, että ei oo oikeanlainen traktori mehtähommiin ja pitäisi hommata Valtraa ja sitä ja tätä ja tuota. Mutta tää on nyt vähän sellainen kompromissiratkaisu, kun tätä traktoria ei ole niinku mehtätöitä varten meille hommattu, että jos sitä varten olisi hommattu traktori, niin se olisi varmasti ihan erilainen. Ja näinkään uutta traktoria meillä ei olisi, jos olisi vaan metsätöitä varten. Mutta silloin kun tää Jontikka on hommattu meille, niin tää on meillä silloin oli se marjanviljely lähtenyt aika hyvin käyntiin ja se oli niin kuin se tuottava homma. No ei se haluttu risu lähteä. Marjanviljely oli silloin se tuottava homma ja ne, jotka ymmärtää marjanviljelystä, niin tietää, että tällainen Jontikka on pienelle marjatilalle niin todella hyvä ja sopivan kokoinen ja kaikin puolin niin kuin näppärä laite. Joten tää on niin kuin sitä varten hommattu ja metsätöitä varten ei kannata erikseen näitä hommia mitä meillä on, niin näitä varten ei kannata hommata traktoria. Niin. Tällä Jontikalla on kyllä omat puut mehästä saanut ja minun mielestä tää on varsin näppärä peli ihan täällä mehässäkin. Maavaraa tietysti ei ole mikään kummonen, että sitä on vähän katsottavaa aina kun ajelee täällä, että se riittää. Ei ajele semmosien kantojen ja kivien päälle. Mutta sehän on vaan suunniteltava ja vähän pelisilmää käytettävää siinä, että ei sit säre konetta. Niin sitä varten joo. Eli aina yksittäisen työhomman perusteella on helppo sanoa, että tuo ei ole vaikka tuohon sopiva. Mutta jos mä olisin jonkun metsätraktori ostanut silloin, kun me marjanviljely aloitettiin, niin voin sanoa, että semmonen ei ole kyllä siihen todellakaan sopiva. Et siihen kun on mahdollisimman pieni ja näppärä kone, niin
Se on niinku se aika tärkeä juttu. Teen joku vähän tommonen vänkyrä puu, niin meinaavat tehdä vähän ristikkoa. Mut joo, se on vähän kohteen mukaan ja sitten joutuu tällaisia kompromisseja sitten aina vähän tekemään. Mutta tää on ollut semmosena yleiskoneena tällaiselle hyvin pienelle tilalle niin kuin meille, niin tää on ollut siis todella hyvä. Ja tämä hetkisen niin kuin viljelytilanteen mukaan niin ei tietenkään tarvis olla näin uutta ja hyvääkään konetta, että riittäisi vanha käytetty todella hyvin, mutta se oli sen hetkisen tilanteen mukaan silloin, kun tää hommattiin. Ja katsotaan nyt, jos tässä tuo marjan viljelykuviotkin on hieman vielä auki, niin ai niin, vielä siellä yksi puu. Niin mihin sitä kuvioa lähdetään viemään. Et sen takia en ole nyt sitten käynyt tätä vielä vaihtamaan mihinkään. Ja sitten taas niinku pellon muokkauksia, niitä on muutamia hehtaaria vuoteen, ne onnistuu tällä. Mutta yleensä on kyllä sitten niinku just saanut kaveri käynyt muokkailemassa, tai urakoitsijoita löytää helposti ajamaan niinku lautasmuokkaimella. Ennemmin kannattaa sit siitä maksaa. Eihän itelle kannata hommata isompia koneita sen takia, kun on vähästä kyse. Vaan semmonen kone, millä pystyy omia hommia mahdollisimman paljon tekemään ja monipuolisesti. Onneksi ei ollut paljon lunta, niin sai silloin kannot aika lyhyeksi vedettyä, mutta nyt on kyllä sellainen paikka, että mitenhän kärry kestää pystyssä. No, mennään rauhallisesti, jos se nyt siitä ei ihan valtavasti kallistus. Pitääkö laittaa tassuun varoilta jo vähän tonne? Eipä tuo. Joo, sinnehän tulikin kommenttia, että onko ollut kaatumatauti kärryllä. Niin ei oo meikäläisen aikaa ainakaan, eikä tuossa nyt ihan hirveitä jälkiä näy tuossa kärryssäkään, että kai se on ennen meikäläisen omistustakin kohtuu hyvin pystyssä pysynyt. Mutta varmaan tälleen kun aika rauhallisesti ajeloo ja ei höntyile tän kanssa, vähän näkyy noita kuoppia ja muita, niin ennakoit, jotta ei pääse mitään äkkinäistä tapahtumaa. Ja tietysti sitten se, kun ei paljon tie, jotta jonkun päivän vuoteen, niin ei voi sit sanoa, tai ei pääse käymään niin helposti niin, että tekevälle sattuu. Kun ei tie, niin ei satu. Todennäköisyys on pienempi. Mutta just meinasin sanoa, että nyt ei oo silleen pito-ongelmia. Tää ylämäkkeenkin noussut hyvin, mutta jäähänkö just niin. Täällä on nyt silloin pari vuotta sitten tehty, niin minä vaan luulen, että myös suotan joutuu tiellä nyt ehkä kantoja madaltelemaan. Silloin oli nimittäin lunta aika paljon enemmän. Kunhan nyt ajellaan tästä rauhallisesti. Katsotaan.
No niin. Ja vähän laittamaan puuta pinnoon. Tässä nyt ei ole oikein semmoista hyvin niinku tässä kuormassa hyvin jymäkkää pohjapuumateriaalia. Laitetaan nyt jotain siihen. Tuonne niin on mahdollisuutta yltä tuota puuta laittaa. Jospa me sen verran riskinä miehenäkään käspelissä tarvi siirrellä koneet. Siinä on vähän jonkunlaista vänkylää mukaan. Otetaan tänne pinoon piää. No en tiedä, on tuo aika monta vänkylää tosissaan. No. Eikös nuo siinä? Joo, tässä nyt tullaan tätä tämmöstä materiaalia. Men ihan niin valtavasti tähän kuvaamiseen nyt panosta. Pitää saada vähän näitä hommiakin aikaan, mutta jonkunlaisen kuvan näistäkin käpsämisistä niin suotte. Saap sitten rekkakuski kuka ajan korjailla mun jälkeen. Onnistuhan tuo silloin pari vuotta sitten ihan hyvin. Ammattimies on ajamassa. Ei ollut ongelma. Koettakinhan nyt pysyä. Kyllä tuo silloin kun kouraan vaihdettiin syliterit, niin on aika hyvin pysynyt, mutta jossain vaiheessa kun vuoti niin kun sisälle päin tuo koura syliterit, niin sitä kun piti jatkuvasti olla kiristelemässä. Pysyy sitten, nostit tuonne ylös, niin aina hirvisti, jotta miten tässä käy, jos sulla on vähän tommonen isompi, epämääräisempi nippu. Joo, me tarkoitin tuota silloin tässä kärry esittelyvideolla, kun sanoin, että nämä tullaan aika etäis nämä tassut tuosta kärrystä, niin tälleenkin kun Pinovaatiellä, niin tuossa ei ole hirmu pitkä tosiaan tuo ulottuvuus. Sitten saa, niin ne tahtoo olla, että kun tuommoista 3 metristäkin otat keskeltä kiinni, että se on balanssissa, niin se tahtoo olla, että se pää jää aina vähän tuohon tassun päälle. Mut kyllä me nyt on tuosta aina pikkusen keventänyt ja perruttanut semmoiseen väliin, että saa sen pois. Tuossa olisi se aisan kääntö ihan hyvä, niin sit sais käännettyä vähän etemmäs tuon tassun tuolta. Mutta ei nyt ole ihan massiiviseksi ongelmaksi muodostunut tuokaan. Hyvin on selvitty.
Katsotaan saataisiko nyt kun vähän ajaa tälleen. Kääntää linkkuun traktori, niin löytyy joku väli. Tuo oli kyllä vähän nyt turha. Kyllä nyt pikkusen etemmäs pystyy jättämään. Nyt kun on tuo pino saatu alakuun, helpompi sitten näköä mihin sen tassu ajaa. Joo, mutta me lähdetään hakemaan tästä toista kuormaa. Näissä hommissa hyvin herkästi niin tätä kuvausmateriaalia kertyy aika paljon, niin katsotaan tuleeko miten pitkä video sitten. Pitää yrittää leikellä enimpiä turhia pois. Suopastaan välillä olla vähän pitempiäkin video. Mut pitää tosiaan nyt keskittyä meikäläisen vähäksi aikaa tähän ajohommaan, että sais niinku jotain vähän aikaankin muutakin kuin videokuvaa. Niin katsotaan sitten ainakin vaikka siinä vaiheessa kunhan alkaa olla puuajo loppusuoralla, niin tehdään siitä vielä vaikka video, että minkä verran sitä sitten kertyy ja onko tässä mitään haasteita, ongelmia tullut matkan varrella. Mutta kiitoksia taas tämänkin videon katselusta. Niin jatketaan käpsämisiä ja harjoituksia. Pistäkää tällekin videolle peukkuun, jos tykkäsitte, ja pistäkää sinne kommenttikenttään, jos mitään ajatuksia heräsi ja näin päin pois, ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja pistäkää sitä ja tätä, niin pallaillaan. Ei kun morjes.